Nyt oikeasti kiitos kaikille, ketkä on katsonut näitä meidän videoita, koska me ollaan ihan oltu silleen. Ja meiltä on niinku 22 ei tykkää, vaan katsojaa. Ja se on niinku meillekin tosi paljon jo. Tavallaan. Mitä rövyy maassa? Niin, siis se oli se on niinku meille aika paljon sillä niin. No oikeesti ei ole niinku sillä se tuntuu, että se on vähäsen, mut meille se on sillä jo aika paljon, että niinku me kiitetään teitä. Niin, me ruvetaan nyt oikeesti tekemään lisää videoita. Niin, meillä on nyt niinku te voisitte pyytää tänne kommentteihin jotain niinku mitä videoita mitä te haluaisitte silleen. Niin, ja siis niin. Mua ärsyttää, kun me katsottiin just Pikasessa noit Oonan noita, tai no siis noit, mitkä nää on meidän videoita, niin siis oikeesti mä oon ihan kauhean näköinen. Siis oikeesti. Kauhean. Niinku spähpeen. No ei mä olinkaan, mulla oli ihan kauheat hiukset siinä yhdessä oikeesti. Sit se niinku Oona oli latannut se mikä se on se. Se niinku ehkä ärsyttävin se mainos. Mikä? Siis se kelma juttu, mikä se on. Ai, se on se sen nimi on ehkä maailman ärsyttävin mainos. No en mä tiedä. Niin se oli latannut sen. Ja sitten siihen oli vissiin tullut 22 vai? Joo. Mun niinku vähänkin kun tekee tämän video, vaikka kesti niinku jotain 40 sekuntia, niin tuli heti niin paljon. Niin. Et siis me ollaan teille tosi niinku kiitollisia, että koska meillä on sentään vaan yksi tila ja se on aika paljon silleen meille. Okei, sillä yksi. Niin. Eli siis me tarvitaan tilaajia, niin sitten meillä on niinku kivaa tehdä niitä videoita, kun me tiedetään, että meitä katsotaan niissä videoissa. Ja me päätettiin, että me aletaan tekemään enemmän niinku haasteet ja kaikki semmosia, mutta siis tää ei ole nyt ketään varmaan kiinnostaa tämmönen video, koska me vaan höpötetään tästä, mut siis niin. Joo. Ja siis jos te haluatte tilaa, niin sit tilatkaa, mut siis jos te ette halua tilata, niin teidän ei pakko, mut jos te haluatte katsoa videoita, niin sit katsotte, mut ei ole siis pakko tilaa. Ei mitään semmoista. Mut jos mä muistin yhden jutun. Niin, mut tilaatte soittaa. Tai ketä? Joo, sori. Niin. Ai vitsi. Siis me niinku tilataan, tai me ollaan siis tilattu Soikku ja esimerkiksi Miisa ja noin. Oot sä tuon Marivelankaa? En. Sori vaan. Se on sen. Entä Gona? En mun muistaakseni. Eetu. Ai. Papananaama. En. Mansikka. En edes tiekkotyyppi. Paitsi sä. Niin joo. Ai niin. Niin, että Oletaanko nyt tää video, kun en oo jaksa ikinä katsoa? Et te jaksa katsoa. Jos te jaksatte, niin me ollaan ihan niinku silleen. Niin, mut siis. Me toivotaan tilaajia. Mut siis ei me muuta tässä nyt enää. Et sitten tilaajia vaan. Mä oon sanonut varmaan ton 1000 kertaa, mut niin. Niin, me lopetetaan nyt video, mut sitten seuraavaksi tulee varmaan joku haastevideo tai joku semmoinen, että kommentoikaa, ehdottakaa meille kaikkiin, niin sitten voi toteutua ja laittakaa muutenkin kommenttia. Niin sitten voi joskus tehdä 10 parasta kommenttia. Joo. Mut siis tietenkin kun tulee näitä. Niin, ja me ollaan tehty jotain 6 videoa vasta. Et aika piru. Niin siis ei mene muuta. Moikka!